Siis moikka, tässä on Jansku 34. Niin mä olinkin tänään Turkussa. Turkuisessa työpurkan kanssa. Mä lähdetään ensin tästä kaupasta. Niin. Tuossa oli 20 tuote, niin mä näytän tämän bussin jälkeen, mitä ne oli. Ensin. Jonttu ehdotti mulle semmoista. Niinku tämmönen. No. Kilpi. Kakkostaso. Tässä kirjastui vielä sen verran, että ensi kuussa pääseekin katsomaan tätä bändin live. Mä yritän miettiä, että mihin mä tää laittaisin siksi ajaksi. No jos se tuohon pistäisi. Sittenhän tulee. Onkin semmonen juttu, että mun täytyy tulla vaan vähän tämpäin. Nimittäin bändipaita. All New God Hero. Mikä? Origin. Tämmönen yksi suomalainen metallibändi, joka on kotkalainen. Sitten siirrytäänkin mihin mä lupasin. Mä otetaan levykin tonne sänkyyn. Sitten päästäänkin näihin. Ja sitten on kas on tämmönen kuin mikä. Pamppa Plus Mojito Energy Drink. Lime ja mintum makuinen. Tämmönen. Hello America kaupasta. Ja mä tein tästä testivideo, mutta en osaa saanut vielä kelloajasta mitään. Katso sitten vissiin huomenna töitten jälkeen vois. Sitten näitä. Brain Liquor. Karkas kädessä. Niin kuin näin. Kirkas mä oon maistanut, niin se ei ollut kilpailkaa, mutta katsoi, koska mä näistä tein testivideo. Ja pari Eddie. Sitten tulee tällainen kuin... Mä mietin, että ostinkin tää pari breakkameri. Heavy Rain New Edition ja W2 2006. Niinku tämmöiset pelit ovat ne uudet. 2 pelin vaihdon, otin 2 pelin tilaa. Noin. Ostinkin vähän boksereita. Näitä 5 kappaleen. Siinä oli, taisi olla kaikki mun Turun-ostokset. Mä mietin siis tää live-homma, niin täytyy katsoa. Koska pitää. Nyt äkkiseltään, niin en tiedä uskallaanko vielä lukkosen päivän. Laskostelen vähän boksereita tässä. Olis muuta kuin se. Joo, mä luulen kyllä, että
noit Brainlickeri droppeja, niin mä voisin miettiä, pitäisikös huomenna ottaa toinen. Joo. Se on sit